Moi kaikki! Se on JPF Gamers täällä. Ja Pro Gamers siihen loppuun. Me ajateltiin aloittaa tässä tämmöset videoiden tekeminen, elikkä No niin, me aloitettais tässä videolla Uncharted 3 Drake's Deception. Tää on aika vanha peli, tää tehtiin jo 2011, mutta eikä se teitä haittaa. Me vedetään tästä sitä tarinaa kahdestaan. Oho. Ups. Tosta. Ajateltiin, että olisi ihan kiva kokeilla. Me vedetään sitä tarinaa kaksin peliä, me ei vedetä sitä areenaa. Koska se areenan perseestä. Niin. Eli tässä on joku tämmönenkin toinen. Elikkä seikkailu. Borneo on luku 1 ja ei kai sitten. Mikä vaikeustaso? Otetaan normaali. Tässä on niinku monta tämmöistä tasoa. Tässä on tällaisia. Tää on tossa jos mä oikein muistan, niin tää on tossa Uncharted 1, koska mulla on ne kaikki Unchartedit. En oo ihan vitun hyviä pelejä. Mutta joo! Borneo ja... Ketä heitti tossa? Se on se mun tyyppi, se on vaan tästä yhteistyössä. Mulla on sit monin pelissä. Mikä mun tyyppi on? No se on varmaan joku. Ei Paavo sano säkin jotain. Paavo on meidän kuvaaja tossa noin. Ei se oo sanonut vielä. Elikkä asetu vaikeustaso. Laitetaanko vaikea vai? Normaali! Normaali on hyvä. Aloita! No niin, aloitetaan. Me pistetään tässä videossa, me pätkitellään tätä silleen, että me pelataan sit jossain kohtaa jotain muutakin peliä. Helppo on Nösseillä. Ja mä oon Nössä. Tässä kissa ei haittaa. Mä oon Nathan ja sä oot Sali. Toi on hyvä tyyppi toi Sali. Liikuntasali. No oli hyvä. Tarvittais joku teeliike. Niin. Tää on kakkosessa tää Borneo. Whoa. Ah, crap. No one was supposed to be here. Mä hoidan noin Why sähköt. the hell was it we didn't bring guns? Lähe Lieutenant hoidan Russell, kyllä. we found the last one. Good. Tässä. Lazarevich, Onks se ase? get the container ready. Kyllä. Zarovich. Laserovic, se on se pääpahis. Pistetäänkö 10 minuutin video? Mä tiedän. No niin, mä oon yläruutu. Ja nyt et tee mitään. Ai. No tätä näköjään pystyy pelaamaan nelinpelinäkin. No me vetää turpaa. Raffikapistooli. Ui! Ja vetää meitä turpaa. Turpaa. Ei, tässä vois se. Ota pistooli. Ei! Raffikapistooli. I take. Mä en näe mitään. No niin, mä vedän niitä turpaa. Oi, mä otan Aukko 47, mä otan Aukko 47. No niin! Mitäs tästä sanotte? Eikä se... No voi Headshot. tuolla on joku, varo! Jemal. Ui. Ei se ampuu mua! Mä ammun sitä nyt turpaan. Vedä sä se sieltä, se toinen. Mä vedän täällä. Ei, tässä on joku! Mä vedän sitä vähän turpaan tästä. Oho! Se oli siisti! Välietappi. No niin, tähän mä sit spawnataan, jos me kuollaan. Hei. Mitä? Tässä on 3 päivää. Triza must be airlifting these out. Let's get it open. We could use a rifle butt to break this lock. No niin, anna mä hoidan tää. Ois tällä. Jätkä menee tielle. Ammu mua. Otsi se on. Jonkun pitäis ampua. Minäkin ammun. Tuohonko? Tuum. Ei. Tuum. Älä nyt tee mitään. Tee näin hankala. On the bridge, watch it. Puolusta mua! Missä se on? Missä se on? Puolusta! Okei, perkele. Sieltä tuli! Tuollakin on jätkä. Mä menen Mä kuolen. No älä kuole nyt sinne! No ehkä kun sä auta mua. Koko ajan! Granaatti. Ui! Pysy nyt suojas hetki! Missä helkkaris? No tuolla on joku sniperi, eikö ei sniperi kuin joku...
No älä mene suojaa! Mitä? Älä nyt tule mua! Minä olen viaton mies! Tai no en mä ihan vielä. Miten tää meni kyykkyyn? Miten tää meni kyykkyyn? No tule nyt auttamaan. No yritän! Mä tapaan nää nyt ekaksi, kun mä täältä kierrän. Miten tehdään itsemurha? Ei! Kuoli. No mä teen itse. Ei kun mä tuun koko ajan! Mä vaan vedän näitä vähän turpaa. Oli hieno taas. Hyvä erilainen tää. Olisiko tässä oli niin. Oi mulla on 2. Spawnaa sulla. Nyt. No, missä teit itsari? No mä haluun. Oli just siinä sun vieressä. Ai joo. Tollanen pieni katko äsken. Miten mä pääsen pois tästä itsemurhaasta? No, sit spawnaa nyt. Mä en nyt sinne miten se meni suojaa semmoitti hienosti? Ympyrästä. Ok. Eli mun pitää palaa tänne hienosti. Mä vedän... Transpawn. Katso sua apua, jumalta toi. No niin, nyt suojat mua. Ok. Sanotaanko rikki. Mä luulen, että... Melkein sain sen. tässä ei oo nyt enää ketään, niin me voidaan olla ihan rauhassa tässä vielä. Eli mä voin ampua sua. Eli Frans on tuo... Olin mä saatiin! Mä oon paras! Frans on tuo punapaitainen tyyppi ja Jussi on tuo vihreäpaitainen. Nathan Drake. That seems to be part of a carved stone tablet. Näyttää ihan kakkulta. Now, let's find the rest of it. Here you go. You got it? Yep. A2 on tällaista samaa paskaa. Näin jo. 2 oli parempi kuin 3. Ja mä menen nyt kattoo hiilu. Pistä pauselle. Hei! Nyt jatka. Ok. Taas pieni paussi. Näin on. Kiinni noin. Mun homoveli. Onks tää tuo oven? Fucking älä huuda! Mä tipuin tänne alas. Miten tää oikeesti meni näihin nurkkiin? Miten mä pääsen takaisin ylös? Anna mä hoidin. Mä voin nyt vähän kyllä. Eli Fransilla on alempi ruutu ja Jussilla on ylempi. No tietysti. Koska mä oon se pro... Kukaan ei oo nähnyt teitä, niin... Kukaan ei voi silleen niinku tietää. Tai no jos tätä kukaan edes kattoo. Toivottavasti. Mä menen jo. Ole on. Oo, mikä... Haus täppy. Mä tarvin paremman aseen. Ai AK on hyvä. Ei mulla oo AK. Hei vitsi, mä Miksi sä painasta aseet? voin mä löydäkään mitään hyvää. Sun selässä se on kato, yksi. sä painat näistä. Ai niin joo. Ota nyt tää käsiä, kun me vetän nyt turvaa. No sun Frans sun selässä se on yksi ase. Ei mä kuolen tänne. Oo, vähän mä hyvä. Hei, Kalle. Jos siitä vähän turpaa. Vessa on hyvä. Menkää vähän Vessa on hyvä. taaksepäin. Vessa kuuluu aina täällä olla. Menkää vähän taaksepäin, ettei te joudu Mä kameraan. kurista minua. Hei, Se on semmonen kuristussäjä. hei menkää vähän kauemmas. Shit! Joo, mennään kauemmas. Kuolen! Mä kuolen! Oi, miten? Ei se kuristaa! Auta! Ammu se jätkä! Yritän. Missä se on? Se Se on tossa. Hyvä, kiitos. Oh shit! Shotgun äijä! Missä? Ei se oo shotgun äijä. Silti se on paha. Oh. Ei! Kuoltiin! No minkä takia? Koska yksi jätkä on Kohta on kuvattu 10 minuuttia, vaihdetaanko kohta Joo, vaihdetaan kohta peliin. Ei. johonkin vähän huonompaan. Oi! Karamba. Oh. Hop. Turpaan! Ottakaa, pistäkää pausille yksi. Mikä juttu? Pistäkää pausille. Okei, pistetään pauselle nyt. Jatkuu. Taas pieni katko. No, meillä on paljon katkoja. Mm. Me vaihdetaan F:n kohta taas peliin. Toi sinänsä on vähän mun mielestä sekava peli. Et niinku vihollisia hyppii siellä, vihollisia Oikeesti hyppii niinku, täällä. Jussi, miten se menee sinne niinku kyykkyyn jonkun tavaran taas? Miten niinku, no ympyrässä painat se. Ok. Ei Miten? mä tarvitse tuoda. Oh shit!
Se on tommonen paha äijä. Paha äijä. Incoming. Sä et pysty hakkaa sitä. Koska sillä on joku saakelin. Se on erittäin paha äijä. Mä Tuu nyt helppoa. Mä kuulen. Jos mä löydän nyt sen netikapuut. En mä varmaan löydä kyllä. Hehehe. Sinne taaksepäin, sieltä mennään. Siinä Oi käänny. tänne näin. Ei kun siellä. Sieltä. Täällä näin. Ei. Minne? Sinne. Tänne voi. Just sinne. Sit jossain sinne on. Aa! Sieltä mistä ammutaan, niin siellä nyt pitäisi. Siellä. Pahoittelemme huonoa kuvanlaatua. Pistäkää kommentteja tähän videoon ja pistäkää et joku kuvausohjelma Pleikka Kolosella. Se olisi ihan mukavaa tietää joku. Tuolla velikunta ja musiikki. Kuole nyt. Homma musiikki. Oi moi kuolee. Älä valittaa. Ei, mä tuun. Ei! Ja voitte Voitte pistää kommentteihin kaikenlaisille, Sä pelikoneille. tapoit itses. Kaikenlaisille pelikoneille erilaisia kuvausohjelmia, mitkä on niitä huonoimpia ja mitkä on ihan hyviä, Ota! niitä parhaimpia. Voi se kuole, sillä on joku rintaliivi. Sillä on rintaliivi. Just tommut pian mukaan. 4 palaa. Mä tuun auttaa Jussi. Ota granaatti, kato. Se jatkaa.